Tänään puhutaan lapsista ja siitä, että miksi Suomessa ei arvosteta lapsia. Yksi Suomen suurimmista talousongelmista tämän järkyttävän tietenkin lainanoton lisäksi on se, että meidän syntyvyyden kasvu on pysähtynyt ja oikeastaan kääntynyt jo pitkään aikaa sitten niin, niin alaspäin. Eli meille ei synny enää yhtä paljon lapsia kuin mitä samaa aikaa sitä kuolee tästä maailmasta. Ja totta kai, jos mietitään asiaa, niin se on iso taloudellinen ongelma ihan puhtaasti sen takia, että meillä ei ole enää veronmaksajia tarpeeksi. Eli tätä kautta valtioiden ja kuntien talous heikkenee huomattavasti tässä tulevien kymmenen vuosien aikana. Ihan esimerkin vuoksi voidaan ottaa tuo Espoo, koska siellä mä nyt satun asustamaan. Espoossa esimerkiksi varhaiskasvatus alle vuotiaalle lapselle maksaa noin 18 000 euroa Vuodessa. Eli siis kunta maksaa siitä varhaiskasvatuksesta 18 000 euroa. Ja sitten jos pitää rakentaa esimerkiksi uusia tämmöisiä varhaiskasvatuspaikkoja, missä jos tämä yhtäkkiä lisääntyisi esimerkiksi tosi paljon, se maksaa noin 40 000 euroa, kun rakennetaan uusi varhaiskasvatuspaikka per yksi lapsi. Eli tästä vähän niin kuin sitä mittakaavaa, että minkälaisista summista puhutaan. No sitten osa vanhemmista haluaa pitää lapsen kotihoidossa. Jos puhutaan alle 2,5-vuotiaista lapsista, niin Espoossa saa tämmöstä Espoo lisää, mikä on 160 euroa kuukaudessa alle 2,5-vuotiaista lapsesta. Muun muassa Helsingissä tämmöistä ei ole ollenkaan olemassa. Ja tämän takia Espo onkin ollut aika houkutteleva paikka muun muassa niin, niin tota, perheellisille. Mutta ylipäänsä, siis jos sä pidät lapsen kotihoidossa, niin saat noin 6200-8600 euroa vuodessa tukea sitä varten, siis riippuen siitä, että minkälaiset tulot sulla on muuten. Ja tästä kun tekee nopean tämmöisen niin yhteenlaskutoimituksen, niin, niin siis, siis kunta säästää noin 10 000 euroa vuodessa sillä, että yksi perhe pitää yhden 2,5-vuotiaan lapsen kotihoidossa. Tämä on mielestäni ihan hyvä diili niin kuin kunnan kannalta, jos näin ajatellaan. Ongelma tulee itse asiassa heti siinä, että jos sulla onkin kaksi alle 25 vuotiaista kotihoidossa, niin yhtäkkiä siitä toisesta lapsesta ei saa oikeastaan mitään tukea. Ja tämä on mielestäni ihan niin kuin järkyt <laughs> järkyttävä asia. Siinä tilanteessa Espoo nimittäin säästää esimerkiksi 17 000 euroa. Eli se toisen lapsen tuet niin kuin putoaa ihan dramaattisesti. Ja mä en ymmärrä, että mikä tässä on idea. Jotenkin mulla herää vaan semmoinen ajatus, että, että eikö Espoossa oikeasti haluta perheelle enemmän lapsia kuin vain yksi lapsi? Että onko tämä joku niinku poliittinen linjaveto vai mikä tässä on niinku taustalla? No, paraikaa tässä on nyt käynnistymässä tai varmaan käynnistynyt jo budjettineuvottelut nyt ensi vuotta varten. Ja eiköhän siellä jälleen kerran <laughs> ohjelmassa, että ei poista taas muuten toi, toi tuota Espoon lisä tai vähennetään sitä. Tämä on jostain syystä ollut siis ilmeisesti suurimman osan. niin... niin kaupunginvaltuutetuista ideana, että poistetaan pikkuhiljaa sitä Espoo lisää. Mä en ymmärrä, mikä tässä on ideana. Et mä toki ajattelen, että meidän pitäisi nimenomaan enemmän tukea ää, niin perheellisiä. Jos mietitään e, e, nyt ihan puhtaasti Espoota, koska siellä mä asun nyt esimerkkinä Espoo, mutta esimerkiksi Espoossa, niin Espoo on muutto-tappiollinen kunta. Esimerkiksi kirkkonummeen nähden. Eli kirkko muuttaa enemmän ihmisiä Espoosta, kun sieltä, sieltä tulee, tulee tuota Espooseen päin. Ja mistäköhän tämä johtuu? No todennäköisesti siitä, että asunnot on kalliita, ei ole enää varaa pitää siellä. Ja sitten kun Espoossa ei tueta perheitä, niin perheelliset lähtee etsimään sitten vähän edullisempia esimerkiksi pientaloja sieltä kirkkonummen puolelta. Tästä voitaisiin tietenkin puhua myös tästä esimerkiksi pientalotonttien niin, niin, tota, määrästä Espoossa ja tästä mielenkiintoista rakennustavasta, kun halutaan rakentaa ihan hirveän tiivistä ja korkeata rakentamista. Mutta Me ei mennä nyt siihen, se on ihan eri asia sitten seuraava kerralla. Ja se ajatus, mikä tuossa espoolisen poistamisessa on, niin se yksi suurimmista ajatuksista on siis se, että sillä säästettäisiin rahaa. Ja laskennallisesti sillä säästään siis noin 4 miljoonaa euroa vuodessa, jos nyt Espoolissa poistetaan kokonaan Espoosta. Mutta tämä laskukaava toimii siis ainoastaan silloin, jos yksikään noista lapsista <laughs> ei sitten siirry sinne varhaiskasvatukseen. Eli tässä vähän ehkä on unohdettu pieni, pieni mutta, <laughs> koska todennäköisesti, jos se Espoolissa poistetaan, niin se vaikeuttaa niin paljon tavallaan niinku perheiden toimeentuloa ja kaikkia, niin sitten on pakko tavallaan niin siirtää sitten lapsia sinne varhaiskasvatukseen. Ja mä nyt tein tämmöisen pienen, pienen tota, matemaattisen harjoituksen, että, että jos esimerkiksi 300 lasta siirtyisi sinne Espoon ää, varhaiskasvatukseen, niin se tarkoittaisi vuositasolla siis kolme miljoonan ää, euron, niin kuin, pottia siitä, että mitä se maksaa vaan Espoon kaupungille järjestää se varhaiskasvatus. Ja ongelma on se, että tällä hetkellä niitä varhaiskasvatuspaikkoja ei ole riittävästi. Eli käytännössä meidän pitäisi rakentaa uusia varhaiskasvatuspaikkoja. Ja niin kuin muistatte, niin 40 000 euroa per lapsi maksaa keskimäärin uuden varhaiskasvatuspaikan rakentaminen. Eli käytännössä siitä tulisi 12 miljoonan euron potti. Että me saadaan vaan rakennettua niitä varhaiskasvatuspaikkoja riittävästi. Ja no totta kai se on vuosien prosessi, melkein tietenkin minä sanon vuosikymmenen, mutta ei nyt ehkä vuosikymmenen, mutta se on vuosien prosessi, eikä todellakaan helppo. Eli ei tässä oikeasti ole mistään säästämistä kysymystä. Mikä tässä oikeasti on kysymys? No yksi semmoista selkeimmistä konkreettisista vasta-argumenteissa tässä on se, että joidenkin tutkimusten mukaan siis oppimiserot on isoja, sitten kun mennään kouluun. Eli nämä, ketkä on ollut varhaiskasvatuksessa versus nämä, ketkä on ollut kotihoidossa, niin heidän oppimiserot on isoja. Ja nimenomaan niin kuin nyt sillä ajatuksella, että nämä, ketkä on ollut siellä kunnallisessa varhaiskasvatuksessa, ne olisi jotenkin parempia. Ja tietenkin tässä on vaikea ajatella, koska nyt puhutaan vain ja kaksi 2,5 tai kolme vuotiaista lapsista siitä alaspäin. Ja nyt tavallaan niin kuin, ei tässä otettu kantaa, että mitä sä teet kolmesta vuodesta sinne viiteen tai kuuteen vuoteen, kun se menee sinne eskariin. Eli tavallaan niin tämä on vähän haastava kohta. Ja se ongelma, mikä tässä on, on nimenomaan se, että varsinkin ne erot tulee suomen kielen. Hallinnassa. Ja tavallaan niin kuin siinä kanssa käymisessä, koska se suomen kieli on hallinnassa. Eli käytännössä ää, tätä vääristää tosi paljon se, ää, koska tavallaan ää, isolla osalla, esimerkiksi maahanmuuttajista on ongelmia sen suomen kielen kanssa ja se tekee niitä eroja. Ja se ei ollenkaan tutkittu sitä, että, että tässä tutkittaisi kahta vaikka erilaista ryhmää, ketkä on niin kanta suomalaisia ja sitä kautta esimerkiksi kotihoidossa tai varhaiskasvatuksessa. Ja mä uskaltaisin sanoa, että jos puhutaan alle kolme vuotiaista, niin se ero ei ole mikään ihan hirveä. Ja jopa uskaltaisin veikata, että se voi olla jopa toiseen suuntaan. Koska mä uskon, että se pienen, pienen lapsen ensimmäiset vuodet, niin se tarvitsee sitä rakkautta, sitä lämpöä, kohtaamista. Ja esimerkiksi meidän omat lapset, niin meidän omat lapset on käynyt ihan pienestä asti, siis varmaan kaksivuotiaasta asti, esimerkiksi niin seurakunnan kerhossa, varmaan kolme kertaa viikossa. Ja siellä on tullut sitä kontaktointia, sosiaalista tekemistä ja kaikkea, siellä on opittu asioita. Eli tavallaan ei se tarkoita, että jos oot kotihoidossa, että et koskaan näe ketä. muita ihmisiä tai <toimi> ryhmässä. Että tässä on niin paljon sellaisia asioita, mitä ei oikeasti mietitä kunnolla. No toinen argumentti on se, että et, et naisten on päästävä töihin mahdollisimman aikaisin, ettei tavallaan niin kuin jarruteta sitä urakehitystä. Ja tämä on mun mielestä ihan naurettava pointti tämän äh, niin kuin hetken maailmassa. Eikö meidän pitäisi olla tasa-arvoisia? Miksi nyt yhtäkkiä naiset on siellä kotona, koska <laughs> eikö nimenomaan tehty lakeja, että et tasapainotetaan sitä, että molemmat vanhemmat äh, on siellä kotona saman verran tai voi olla. Mun esimerkiksi lähipiirissä on tosi paljon itse asiassa isiä, ketkä on jäänyt sinne kotiin hoitamaan sitä lasta. Tämä on mun mielestä ihan niinku juttu, että eihän tässä ole kysymys mitenkään siitä, että yhtäkkiä aina naisen pitäisi olla tai äidin pitäisi olla siellä niinku, kotihoitoa hoitamassa. Tämä argumentti mun mielestä voidaan unohtaa ihan täysin niinku tällä perusteella. No kolmas selkeä argumentti on nimenomaan tämä rahallinen säästö. Ja tätä me käsiteltiin jo. Mutta tässä se ongelma on siinä, että aina puhutaan siitä, että tällä säästää 4 miljoonaa euroa. Koska se oletus on se, että kukaan ei siirry sinne varhaiskasvatukseen. Ja itse asiassa tässä on sellainen pieni perä, koska tässä tiedetään, että todennäköisesti itse asiassa iso osa niistä kotihoidossa olevista ei silti siirry sinne varhaiskasvatukseen. Ja tämä on mun mielestä väärin. Eli me tehdään säästöjä sillä tavalla, että me edelleen vaikeutetaan niiden ihmisten arkea, ketkä ei syystä tai toisesta halua tai voi viedä lapsia sinne varhaiskasvatukseen. Ja tämä ei mun mielestä ole millään tavalla hyväksyttävää. Eli tavallaan niiden ihmisten arkea ja, ja taloudellista tilannetta vaikeutetaan, ketkä saattaa olla jo ennen ennen tätä tilannetta niin kuin, haastavassa tilanteessa. Yksi pointti vielä, minkä mä haluan tuohon Espoo lisää liittyen niin tota, nostaa, on se, että siinä on edelleen ehtona se, että kaikkien alle kouluikäisten pitää olla kotihoidossa, että sä voit saada sitä Espoo lisää. Ja tässä ei mun mielestä mitään järkeä. Et, et ensin tavallaan niin perustellaan, että hei, kaikkien pitää mennä varhaiskasvatukseen. Ja sit jos osa menee varhaiskasvatukseen, osa ei, niin yhtäkkiä siitä rangaistaa. Tässä ei ole mitään logiikkaa. Ja mun mielestä pitäisi ehdottomasti poistaa se ehto, että kaikkien lasten pitäisi olla kotihoidossa, että sä voit saada sitä Espoo lisää. Vaan nyt puhutaan siitä, että ainoastaan niiden pienimpien lapsien mun mielestä pitäisi olla mahdollista äh, olla siellä kotihoidossa. Ja nyt me tullaan tähän niinku klausuliin, tähän niinku loppupäätelmään. Et en mä sitä tarkoita, että kaikkien pitää pitää lapset kotihoidossa. En tietenkään. Ihmisiä on tosi erilaisia, olosuhteet on tosi erilaisia. Mun pointti on siinä, että kaikilla pitäisi olla mahdollisuus valita, miten haluaa hoitaa sen pienen lapsen. Ja nyt tosiaan puhutaan kaksipuolivuotiaasta tai ja siitä alaspäin. Eli annetaan ihmisille mahdollisuus Tehdään niitä omia valintoja. Mä uskon, että et, et se perhe tai, tai vanhempi tai kuka tahansa hoitoa tekee, niin hän tietää parhaiten sen tilanteen, <laughs> koska hän tietää tavallaan, mitä kannattaa tehdä. Ja sitten, jos on niin joitain muita kannustimia tai joitain muita palveluita, millä voidaan auttaa sitten näitä, näitä haastavia tilanteita tai näitä haastavia yksilöitä tai perheitä, niin totta kai niitä voi tuoda siihen, mutta annetaan heille mahdollisuus. Ja se, että me annetaan mahdollisuus, tarkoittaa sitä, että meidän pitää tukea niitä perheitä. Ja ei mua haittaisi. Jos me voitaisiin itse asiassa vaikka vähän nostaa Espoon lisää tai voitaisiin nostaa kotihoidon tukea. Tällä tavalla me rohkaistaisi ihmisiä niin, niin antamaan niille lapsille semmoisen lapsuuden ja sen varhaisen vaiheen, mikä varmasti on hyväksi heille. Tämä meni ehkä pikkasen saarnan puolelle, mutta tota, tämä on semmoinen asia, mikä menee tuonne sydämeen, joten toivottavasti sä et loukkaantunut. <laughs> Voit laittaa mielellään tuohon kommentti, jos sä oot eri mieltä asiasta. Olisi tosi kiva kuulla niitä äh, argumentaatioita, mikä tässä on niinku tavallaan ongelmana. Mutta hei, ensi viikolla ehkä saadaan taas uusi video, mennään seuraavaan aiheeseen. Tää oli tämmönen mukavaa. Seuraavaa viikkoa ja tota, niin suorkeen. Se on moi.